No mitenkäs näitä avaruuskappaleita sitten piirretään? Ensimmäisenä suorakulmainen särmiö, eli siis lieriö, jonka pohjat on suorakulmioita. Ja ensimmäisenä vaiheena piirtämisessä tulee tämä katsojaa lähinnä olevan tahkon piirtäminen. Piirretään siis tämä seinä, joka on lähimpänä, eli siis tahko. Sen jälkeen piirretään seuraavat särmät, eli näistä kulmista lähtevät särmät 45 asteen kulmassa, eli tonne suuntaan. Ja pituudeksi täytyy piirtää puolet siitä todellisesta pituudesta. Eli jos me halutaan piirtää vaikka 10 senttimetrin pituinen särmä tonne noin, niin tähän perspektiiviin se piirretään 5 sentin pituisena, jotta se näyttää oikealta. Sen jälkeen piirretään loput särmät, eli yhdistetään tuolta noin kaikki loputkin särmät. Ja kaikki kappaleen taakse jäävät särmät piirretään katkoviivalla, niin kuin tuolla on tehty. Ja täältä pitäisi näyttää sitten valmis suorakulmainen särmiö. Sitten säännöllisen pyramidin piirtäminen. Lähdetään siitä liikkeelle, että piirretään se säännöllisen pyramidin pohja. Ja pyramidihan oli semmoinen avaruuskappale, jolla on säännöllinen monikulmio tuolla pohjana. Ja tässä tapauksessa se on nyt 4. Eli piirretään se 4 tänne. Ensiksi piirretään tämä lähimpänä oleva pohjasärmä luonnollisessa koossa. Ja taas 45 asteen kulmaan noin seuraavat särmät. Ja pituus taas puolet siitä todellisesta pituudesta. Jos tämän pituus on vaikka 8, niin tämän pituus on sitten 4, jotta me saadaan piirrettyä perspektiivissä se 4 tähän tasoon. Ja sen jälkeen yhdistetään sieltä takaa vielä. Aidossa koossa tulee siis tämä myös aito pituus. Sen jälkeen piirretään nämä lävistäjät tänne pohjaan, jotta tiedetään missä on se täsmälleen se 4 keskipiste tuolla, lävistäjien leikkauspiste. Ja siitä piirretään se korkeusjana, joka pitää olla suorassa kulmassa nyt esimerkiksi tämän takana olevan särmän kanssa tässä paperilla. Ja korkeusjana piirretään oikeassa koossa aina. Ja lopuksi sitten vielä ne sivusärmät. Särmät sinne yhdistetään sinne huippuun tai kärkeen. Ja tässä on valmis säännöllinen pyramidi, jonka pohja on nyt 4 tässä. Sitten ympyräpohjainen suora lieriö. Ja ensimmäisenä pitää piirtää suorakulmio, jonka leveys ja korkeus vastaavat lieriön pohjan halkaisijaa ja lieriön korkeutta. Siis luonnollisessa koossa se lieriön korkeus ja se pohjan halkaisija luonnollisessa koossa. Ja katkoviivalla ne sen takia, että ne jää sinne kumminkin sinne kappaleen sisään, eikä ne ei määritä mitään reunaviivaa siellä. Sen jälkeen pitää vielä hahmotella ne pohjaympyrät soikeiksi, jotta ollaan täällä perspektiivissä oikealla jäljellä. Näin, tässä on nyt valmis ympyräpohjainen suora lieriö. Tämän pitäisi olla vielä katkoviiva täällä takana, koska se on siellä kappaleen sisässä. Muuten tämä on ihan hyvä. Sitten vielä ympyräpohjainen suora kartio. Eli piirretään taas se pohjaympyrän halkaisija ja kartion korkeusjana oikeassa koossa. Ja sen jälkeen hahmotellaan tänne se soikio tänne alle, jotta se pohja näyttää sinne perspektiivissä oikealta. Ja sitten vielä ne sivujanat, eli tuolta pohjan äärimmäisistä pisteistä tonne huippuun vedetään viivat. Ja sitten saadaan tämmönen vappuhatun näköinen ympyräpohjainen suora kartio. Ja tässä olisi sitten tehtävät. Eli piirrä GeoGebralla suorakulmainen särmiö, tämänlainen kappale. Ja se suorakulmainen särmiö, saat itse päättää ne mitat, mutta yrität piirtää GeoGebralla sen. Tai sitten piirrät käsin säännöllisen kolmiopohjaisen pyramidin. Eli se kolmio, mikä on siinä pohjana, niin sen pitäisi olla säännöllinen, toisin sanoen sen pitäisi olla tasasivuinen kolmio. Molemmat voi myös tehdä. Ja tietysti lisäpisteitähän siitä saa. Ja sitten hommia.